Mutta on tätä on nyt airsoftia, ei mitään sen vakavampaa. Puusuojalla! Mistä sitä kuulaa tulee oikein? Tähän tuolta ainakin toisesta päästä pelikenttä. Joo. Kaskonin rakennuksia, niin sieltä ammutaan. Ja viini sieltä rakennuksia. Se nyt stoppas toi laita tohon, koska se yksi jätkäsi suoja takana. Tippu kaks. Kato, sieltä tippu. Aini kun täällä on respakin ihan jopa. Tippu. Mä käy sille pitkä. Ota piikille. Täs saluna kulmalla. Pelikä! Yksi jää pitkältä oikealta. Joo, ne on. Toinen. Ne on tuolla meitä tässäkin vissiin. No, meitä tässä on jotain porukkaa ainakin. Siellä vasemmanpuoleisissa etutaloissa siellä. Lähellä niitten Vespaani on. Tuolla yllättävän pitkällä oikealla on päässyt jo punaiset tuolta. Ai. Nyt itse asiassa niitäkin tippuu sieltä, niin äsken ne oli. Mettä vähän huolettaa niinku tossa. Joo. Me on varmaan aika helppo maali tässä. Tulee yksi keltainen, lähestyy. Aha, kato. Vitu hyvä. Saatiin ilmeisesti. Taitaa olla keltaisen nytte. Oi, vittu! Hyvin näköjään pitää piikil tossa ikkunassa. Mistä ne tulee? Tulee sinne metästä, kun noin paljon. Veikko vanha nopsa jalka vitsi. Ah, niin kuin oli kaikki. Kaikki ketä oli etumaisen talolla, niin ampui vissiin tuot kyljestä. Tähtää tos kulmas, niin tähän joo, varmaan just toi. Saatiinko me niinku edessä? Tää on vähän joka ikkunassa on niinku joku. Siinä keskellä on semmonen ihme ässä. Se tippu. Kärryjä alla. Varmaan tippu, joo.
toi tippu. Metästä tulee, metästä tulee. Okay. Joo, metästä tulee. Ampuu tähän just siihen. Missä, missä se itse vekotin? No. Pojat, toi kyyhäs oikein. Me menen juoksemaan me kaksi. Meillä on jo asetta sitten. Se siinä purkaantumisesta. Tähän jääti yhden suojan taakse 16 pelaajaa. Jaha mehoja. Nyt pidetään. Se ketään muuttuu tohon tähtäämään. Sitten se tulee eteen. Tippusuojat! Koita ottaa piikille nyt, kun se tota... Koitakaa päästä tuohon vanerille! Koitakaa päästä tuohon vanerille! No, sieltä ne tulee. Mä tuntuu nyt jo huonolta paikalta. No nyt jo tossa tulee. Mihin tulee? Hei! Tuossa. Se oli kimpoma. Tos! Lipputalo tota, kulmalla. Nyt riittää, kun se meni, näytti jalkansa tohon. Se tyhjeni kokonaan. Yks pois. Tää niin paljon kohteita koko ajan, et... Yks pois. Kintuille vaan sit. Joo, kaks tippu ainakin. Tippu siihen. Nyt tulee. Mistä tulee? Ah, siinä näkyy. Tippu. Nyt tulee. Tippu. Tippu. Vittu ne puskee nyt. Menooko Black Hawk Downissa? What the fuck? Ai, tos ai, noin, hyvä, hyvä! Gollup! Hitto mikä leimi ihan osuma. Ei mun tullut mieleenkään, että sehän voi tulla siihen päälle. Tuli kyllä ihan yllätyksen.